Tässä on tämmöinen tuulimylly, jonka olen tehnyt Legoista ihan itse. Siinä on tämmöinen propelli, joka pyörii. Kun siitä se pyörittää. Ja sitten kohta näette, kun rattaat pyörivät. Tuolla on rattaita. Ja ne pyörivät tuolla. Laittakaa? Joo. Niin. Tässä tuulimyllyssä on myös tekniikoita. Ne esittelen kohta. Tämä tuulimylly pystyy kääntyä ja tässä on tommoinen kääntyminen, joka toimii tuulella. Tämä pystyy kääntyä näin. Tähän ei liity valitettavasti minkäänlaisia sähköasioita. No niin. Ja sitten tässä on tämmöinen luukku, kuten huomasittekin. Tämmöinen luukku. Ja sitten esittelen sähköt. Tuolta laitetaan päälle akku. Tuolla. Nyt näette vihreän valon. Se tarkoittaa, että sähköt ovat päällä. Sitten laitan tämmöisen rattaan täältä kohdalle. Nyt ratas on kohdallaan tuolla luukussa. Tuolla. Noin. Ja sitten täällä on tämmöinen vipu tuolla. Ja kun sitä vääntää, pyörii roottori. Noin. Ja pyörii. Niin. Ja niin. Sitten myös rattaat pyörivät täällä. Kun pyöritän sähköjä. Siitä voi testata, että rattaat ja kaikki muut tekniikat toimivat varmasti. Ja sitten täällä tuulimyllyssä voi myös asua. Tuolla on ovi. Ja täällä pystyy siis asua legoukot. Tuolla on tommonen ovi tuossa. Noin. Ja sitten tuolla on tommonen ikkuna. Tässä on tuulimylly. Nyt esittelen sen teille joka puolelta. Tämmöinen. Täällä on parvekekin. Ja tässä on ovi parvekkeelle tuossa. Noin. Sitten se on näin suuri lentokoneeseen verrattuna. Lentokone on tässä ovat lentokone ja tuulimylly. Eli aika iso. Jos lentokone laittaa näin päin. Tämä on myös aika korkea tuulimylly. Näin. No niin. Ja tämä on sitten tämmöinen tuulimylly.